Dance TVn aikalisä on tänään käymässä täällä Helsingin jäähallilla, missä on susijengin treenit, mihin media sai tänään tulla vierailemaan. Me lähdetään vähän katsoa, että keltä me saadaan kommentteja edellisestä voitetusta matsista ja myös huomisesta matsista. Mikä fiilis sulla laittaa toi Suomen susijengipaita päälle? Nohan se aina yhtä mahtavaa, että aika monta vuotta ollut tässä mukana eikä se tylsäksi käy ikinä. Että se on niinku ehkä se ykkösjuttu, mikä on ollut pienestä asti niinku halunnut pelaa maajoukkueessa. Ja nyt on muutaman vuoden saanut pelata, niin on kyllä aina yhtä ylpeä laittaa tässä päällä. On, se on niinku ihan mahtava fiilis. Tietenkin iso kunnia päästä olla osa tätä joukkuetta ja päästä laittaa se Suomen paita päälle. Mitä tiedät ja mitä ajattelet huomisesta vastustajasta Tšekistä? Kova vastustaja tulee sieltä, fyysinen joukkue ja tulee varmasti kova ja tasainen matsi. Haetaan sieltä sieltä voitto lisää. Tšekki on fyysinen joukkue, mutta myös hyvin taitava, mitä saatiin kokea viime kesänä. Pelattiin pari harjoitusottelua niitä vastaan. No, hyvin liikuttaa palloa ja ne pelaa sille järjestelmällisesti. Voi olla aika samantapainen hengi kuin mitä meillä on nyt. Niinkin vähän sama juttu kuin meillä, että parhaat pelaajat oikeastaan niin puuttuu tuon Euroliigan NBA-pelaajat. Niin. Siellä oli muutama tosi hyvä nuori pelaaja ja nyt varmaan vähän isommassa roolissa kuin viime kesän oli. Että varmasti kova vastus ja kova peli tuossa.